Mitähän täällä taas tapahtuu? Tosiaan Chromista ei ole pitkään aikaa tullut kontenttia ja se on vaan odotellut parempia päiviä, mutta siinä oli tosiaan vähän jotain käyntiongelmaa ja öljyä se tuppaa vuotamaan. Ja nyt kun mä luulin, että se olisi niin kuin täältä vuotanut, mä vaihdoin sinne uuden tiivisteen joskus, niin eihän se sieltä vuoda eikä tuolta, vaan täältä. Eli täällä on joku anturi ja sieltä se näyttäisi aika paljon vuotavaa. Eli nyt täytyisi sitten kääntää mopo toiselle kyljelleen, että saisi sen vuotokohdan niin kuin korjattu, eli todennäköisesti kupariprikka täytyisi vaihtaa. Kromi on ollut jo joku 2,5 vuotta tämän näköinen, eli 2020 mä oon niin kuin maalannut noin vanteet ja laittanut tämän teippisarjan, niin vähän sellainen jännä juttu, että tää on kyllä jäänyt niin kuin tosi vähälle huomiolle tää mopedi siinä mielessä, että kun on ollut sitten muita pyöriä, eli olihan tää legendapyörä silloin 2018-2019, mutta Kromista en haluaisi luopua, täällä on niin paljon tunnearvoa, eli mä oon ideoinut tässä nyt viime aikoina, että sitten kun ehdin, niin tilaan siihen ton teippisarjan, tai oikeastaan siinä nyt ei olisi muuta kuin laittaisi vaan viesti, että teippisarjan tarvis, ja sitten samaan settiin voisi noin renkaat maalata sarjaan sopivaksi. Eli haluaisin Chromista vähän niin kuin kotarin näköisen, eli sillä lailla, että ei nyt, että siinä lukisi kotari, vaan että siinä on sinistä, valkoista ja mustaa, se voisi mun mielestä aika hieno, ja siihen tyyliin sitten vanteet, semmoinen oikein kunnon Suomen mopedi. Ja siinä on tosiaan se 125 kiinni, kun joku kysyy kuitenkin, eli tässä oli joskus se turboprojekti 180, mutta se nyt vähän jäi. Eli no, laittakaa kommentti, jos haluatte kuulla sitä turpohommasta lisää, eli jos ette tiedä, mikä homman nimi on, niin pari vuotta sitten niin oli tarkoitus turpoahtaa tämä Chromi, mutta se jää vähän kesken. Mä voin periaatteessa tehdä tässä joku päivä siitä selittelyvideon, niin käydään vähän historiaa läpi. Chromi on toisella kyljellä, helpottaa vähän, eli siis tuolla on nämä ollut vähän tiivistemassaa auttamassa, mutta ei se kyllä. Mä muistaakseni kato, tiiviste oli rikki, niin laitoin joskus massaa, mutta sitten mä vaihdoin tiivisteen sinne, nyt se on ihan hyvä. Eli siitä vaan sitten toi irti, nappaa se, juu, se lähtee sitten varmaan helposti. Mikä anturi toi nyt sitten onkaan, onko se peräti lambda, kun ei tässä taida, ja kun lambdahan on tuolla kannessa kiinni, eli en tiedä mikä toi anturi sitten on. Eli täällä on mulla pikkuserkku auttavana kätenä, saadaan vähän helpotettua tätä kuvausta. Täällä Chromillahan on ajettu jo kuinka paljon, yli 20 000 kilsaa tai jotain, että on tää koneella aika paljon kilsoja takanaan, mutta kyllä se sillain tuntuisi ilmeisesti vielä jollakin lailla ainakin toimiva. Eli tonne täytyy tosiaan toi kupariprikka vaihtaa, eli toi on joskus avattu ja laitettu uudestaan kiinni, niin ilmeisesti sen takia se vuotaa sitten aika seulana, tuolla se ei ole kovin hyvä juttu. Ja sitten vaan varovasti auki, noin. Ja sitten kato, pitääkö sitten ottaa se liitin irti. Kato, sitä ei saa muuten pyöritelty. Niin noin se lähtee sieltä. Ja sinne täytyy se uusi kupariprikka sitten vaihtaa. Eli se on ilmeisesti siitä kiinni. Eli kupariprikkoja on hyvä olla iso lajitelma. Heti kun mä tiedän vaan, missä se oli. Eli se on täällä. Eli kupariprikat on vähän sellaisia, että sit kun se avaa, niin jos se on ollut momentissa, niin se edellinen ei sitten enää pidäkään. Noniin, eli siellä on nyt sitten uusi kupariprikka. Se on oikein kokoinen. Se vaan sitten paikalleen kunnolla momenttiin. Ja kannattaa sitten se tiivistepinta kanssa putsata. Eli toi pyyhkästä öljystä. Niin sit se pitäisi olla aika konniksessa. Eli toi vaan kunnolla momenttiin, piuha kiinni, sitten piuhan kiinnike paikalleen, Chromi ylös ja kokeillaan, että joskus lähtisi käyntiin ilman isompaa öljyvuotta. Hei, ei leikitä nyt. Eli siis tässä Chromissa on joku ihan mystinen vika. Eli vähän niinku imuvuoto tai joku. Eli jos se lähtee käyntiin, niin se sammuu. Ja tosiaan tää on niinku nelitahtinen ruisku. Niin ei tää mun mielestä ole ihan normaalia. Toki voi olla, että sillä ei ole pari vuoteen ajettu, niin se saattaa olla vaan vanha pensakki. Eli jos on vanhaa pensaa tankissa, niin se saattaa oireilla näin. Kyllä se sitten kun houkuttelee kierroksia, niin on siis semmonen fiilis, että kyllä siinä ainakin voimaa on pieneksi myllyksi aika paljon, mutta tyhjäkäynti se jostain sitä käy. Ja on ihan uusi rengaskin, niin täytyy vähän sisään ajaa, että ei tässä mitään järkeä uutta rengasta suunnitella, mutta ihan hyvin se ruopii 125-lakin, mutta laittakaa videon alapuolelle kommentteja, että mitä ette vielä, että pitäisikö siihen lyö se 181 ja turbiini kiinni. Teillä voi sitten oikein kadulla ajaa, mutta toisaalta ei tule ajettua kyllä muutenkaan. Tai jos tulee ajettua, niin ei kannata nettiin ainakaan videolla, että voi tulla äkkiä sanomista. Hei!
Kromi auhaa, se on sillä lailla elossa, mutta ei ihan elämänsä kunnossa, eli koitetaan nyt saada sitä vähän parempaan kuosikseen. Eli tää vielä olisi kuulkaas tässä, pienet burnoutit tähän väliin.